Minä olen Jessica Suomesta ja tulin tänne Istanbuliin laittamaan hampaani kuntoon ja päätin tulla tänne Omer-klinikalle. Se oli ihan siis uskomaton, ihan aivan parasta. Moi! Syy, minkä takia tulin tänne Omer Istanbulin klinikalle, oli se, että minulla oli ienhymy. En tykännyt yhtään siitä ja minulla oli hirveän pienet hampaat. Ja häpesin sen takia hymyäni, niin nyt kun nämä on laitettu kuntoon, niin on huomattavasti mukavampi hymyillä. Ensimmäisen kerran, kun näin oman hymyni sen operaation jälkeen, niin se oli ihan siis uskomaton. Tuntui just niin hurjalta, että ihan oikeasti, että minulla ei ole enää sitä ienhymyä ollenkaan, vaan minä voin oikeasti hymyillä silleen, että minulla näkyy valkoiset kauniit hampaat. Niin oli se onnellinen fiilis. Ihan aivan parasta. Lyhyesti sanottuna se, että klinikka oli tosi puhas. Minusta oli ihanaa, että minulla oli oma konsultti täällä koko ajan mukana. Kaikki on ollut tosi mukavia ja auttavaisia. Koko hoito on mennyt ihan äärettömän hyvin. Iso kiitos koko Omer Istanbul klinikan poppolle. Ihan superhieno juttu. Hienosti on mennyt. Kiitos!